No niin, oikein mukavaa lauantaista iltaa. Mä kävin tätä iltapäivää. Mä kävin kaupassa, postit hakemassa. Ja sitten Tokmanilta lähti tulitikkuja messiin. Ja sitten tällaista tuikkuja. Kahvin tuoksuisia tuikkuja. Ai, kun mä pääsen illalla polttaan kahvin tuoksusta tuikkua, niin kyllä sukat pyörii jalassa, kun näitä kahvin tuoksuisia tuikkuja pistetään suola tuossa meitsin tällaisessa suolakinetuikussa tällaisessa poltetaan, niin kyllä lähtee sukat jalasta, kun niitä poltetaan tuossa suihkun jälkeen, kun on päässyt suihkusta ja sitten pitää vähän iltakahvia ja, tai teetä. Niin, ai, mikä tunnelma. Joudutunnelma tulee. Joo, mä jatkan tässä vähän imuroimista. En tiedä, pesinkö lattioita. Ja hyvin on tää sormus toiminut, kun se koko ajan vaihtanut hienosti väriä toi sormus. Mutta katsotaan, saanko mä kuvattua teille mitään tässä imuroin. Kun mä imuroin, niin saanko mä mitään kuvattua teille. Minä se täällä imuroin, imuroin. Mä en nyt lattioita taida pestä tällä kertaa, mutta imuroin pahan vaan. Mukavaa se on, kun saadaan pölypaskat pois, niin on se mukavaa, kun pölyt lähtee luikaukseen. Pölyt lähtee luikauksella. Tässä pientä imurointivideoa tulee teille. Kun vähän imuroin, niin tiedät, että kuka täällä siivoilee. Että tiedätte sitten, että kuka täällä siivoilee sitten, että kuka siivoilee, eikä sitten joku muu siivoo meikäläisen puolesta, niin itse täällä siivoilee. Tässä on pientä näytettä siitä, että kyllä täällä siivoillaan. Sitten kun tulee sellainen inspiraatio, että nyt on hyvä hetki siivota, ettei tule sitä tunnelmaa, että ei jaksa. Nyt mulla oli sellainen fiilis, että nyt mä otan paskat pois. Pölyt lähtee luikauksella. Eikä lattioita tarvii jatkuvasti pestä, vaikka imuroida voi vaikka joka päivä, jos siltä tuntuu, mutta lattioita ei tarvii jatkuvasti pestä. Niitä tarvitsee aina pestä, että joka kerta kun imuroit, niin lattiat pesu. Se ei tarkoita sitä, ne pestään silloin, kun ei jatkuvasti. Mä viimeksi pesin kaikki lattiat. Nyt mä vaan imuroitten vaan pikkusen nopeasti vaan pölyt pois ja se on that's it. Se on siinä. Ja sitten mennään kattoon tänne. Mitä täällä tapahtuu? Täällä tapahtuu mukavia, ei vuoda. Tämä toimii loistavasti, vaikka sitä vääntö toi kansimutkalle, toi kansivääntö tosta melkein paskaksi, niin toimii loistavasti tää. Ja ton verran aikaa vielä, niin saa puhdasta pyykkiä taas, koneellisen puhdasta pyykkiä. Hienosti toimii, ei mitään hätää. Mä pelästyin, että se meni paskaksi, mutta ei onneksi mennyt, vaikka kansi vähän meni tosta mutkalle, mutta toimii. Hienosti toimii. Mä laittelin teille kohta video, että mä täällä imuroitten, niin kohta teille saadaan hyvää videoa taas. Ei muuta kuin mukavaa lauantaista iltaa kaikille ja oikein mahtavaa illan ja lauantain illan jatkoa. Viettäkää hyvää ja tehkää näitä joulusiivoja. Enää joulun on 3 yötä ja sit on joulu tulee, se tulee sieltä. Joo, mä jatkan siivoamista ja sitten mä voisin tähän väliin, kun mä siivoilin, niin luikauttaa nyt, kun kamera sammuu, niin kahvit luikauttaa päälle, että mä saan iltakahvia. Mä vien iltakahvia juodukkaan tässä. Ja kello on yli 4, niin mä en ole iltakahvia vielä juonut, niin kyllä mä luikautan iltakahvit ihan justiin. Kun kamera sammuu, niin mä painun laittamaan kahvit tulille ja sillä aikaa, kun mä imuroitten tuossa, niin kahvit tulee, sitten mä voin laittaa ne termariin ja hörppätä. Kahvia samalla kun imuroin. Ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Tai sitten mä juon kahvia, kun mä oon käynyt suihkussa, niin ei tarvitsisi enää sitten luikauttaa mihinkään. Mutta katsotaan, kahvia nyt tekee perusti kahvihammasta kolottaa. Kolottaako sinun kahvihammastasi? Meikäläistä ainakin. Mutta pitäkää toisestanne huolta, lippu korkea, tanko liukka, jos ei omat riitä. Niin mä jatkan siivoamista tai imuroimista vaan näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Imuroi sinäkin. No niin, nopeasti tässä vaan, että aika mukava oli siivota ja nyt mä oon siivonnut.
Siivonnut aika lailla tuolla on pölyä. Kattokaa nyt, siellä on pölyä. Niin tuohon parvekkeelle viemään nää roski. Mä otin parvekkeelle roskapussin tuohon parvekkeelle. Tai roskissa on parvekkeella ja käyn ton tyhjäämässä sinne ja samalla mä ajattelin, että mä luikauttaisin kahvit tähän kahvikuppiin ja joisin parvekkeella kahvia ja tällaista. Samalla mä voisin hörppiä kahvia parvekkeella ja tulla sitten kohta luikauttaa. Mulla on noin 34 minuuttia aikaa sitten siinä hengähtää, niin mä aloitan sitä pyykkiä kuivumaan ja varmaan 9 painun suihkuille kerkeä siinä vähän yli kolme tuntia. Ne kerkiää siinä hetken 1, 2, 3, 4 tuntia olen pyyki kuivumassa. Jos mä olisin 9 jälkeen tai 9:30 menisin suihkuun ja kerkiä hetken siinä kuivahtaa mun pyykit, kun mä saan pyykit kuin. Ja pyykkikone toimii taas loistavasti. Siinä ei ollut mitään hätää, niin kuin mä sanoin aikaisemminkin jo. Tästä kahvia. Ja ei muuta kuin parvekkeelle hetkeksi hengähtää sinne viileäiseen ilmaan istuskelemaan juomaan kahvia hengähtää. Ja tuommoista varmaan otan tuon kuulokkeet, jos mä olisin puhelimella tuossa. Kuuntelin jotain musaa puhelimella samalla, kun mä oon tuossa juon kahvia tuossa. Ja sitten tyhjään sen. Nyt toi toimii iloista, nyt se on musta. Mutta niin, ei tässä muuta kuin mä rupean teille kohta laittaa sitä videoita. Ja kun katselet videoita, niin tiedät, että video on tullut sitten. Mutta mä tästä kahvit tuonne parvekkeelle ja ei muuta kuin kahvia juomaan. Ei muuta kuin oikein mukavaa lauantain iltaa kaikille ja nyt on imuroitu taas. Hienoa olla taas, kun on siivottu näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.